Kiitos. Yksi vielä. Jäkkälaatikko on nyt valmis. Hello YouTube. Tultiin nyt sisälle ja kello rupeaa olemaan 7 illasta. Ja tää on Sandran niin iltakunto yleensä, kun se on rehkinyt tai tehnyt missä ihan liikaa. Aisa? Missä Aisa? Tässä! Siinä Alissa. Niin. Äitillä on huono olo. Missä emu? Emu on huono olo. Missä emu? Maha kipeä ja kovana. Maha kipeä ja kovana. Missä aina on? Kovana. Missä toisen toni? Miksi heti tulee kaksimielisiä ajatuksia? Nee, en tiedä. Hei hei! Me ollaan ihan, eri energialevelillä. Voisitko sä olla hiljaa? Voisiko Alissa olla niinku... Alissa ei osaa olla hiljaa. Hei hei pesusieniä, hei hei. Huhhuh. Tänään meikäläisessä on lepopäivä ja hiilaritankkas. Mä oon saanut syödä ihan törkeesti hiilareita. Ja toi. Huomenna sitten urheillaan taas lisää kaiken näköistä kivoa. Mä en oikein tiedä mitä mä huomenna tekin. Varmaan mäkin juoksuu vetoi, koska mä en tiedä mitään hirveämpää. Se voi olla semmonen ihan jeppis. Eli tänään sai lusmuilla, huomenna täytyy tehdä helvetisti duuni. Vai mitä Alissa? That's how we roll in this house. Mikä homma? Mikä homma jätti? Niin, mikä homma, hä? Mikä homma Alissa? Mikä homma Alissa? Juokse karkuun. Juokse! Iskä tulee! Mikä toi? Tää on kauhuleffas toi. Kyykkyy meneminen. Mitä sinä teet täällä? Tässä! Tässä! Tässä löytyy! Muut nukkuu vielä ja mä teen nyt vähän valmennustöitä. Ja aamu tosi hyvin, että aikaisemmin herää sitä enemmän sulla tuntee itselle, että sä voit tehdä just sitä mitä sä haluat ihan rauhassa. On se sitten töitä tai jumppailua, niin homma kun homma hoituu. Alissa, tuu käymään. Tuu näyttää. Nää, käänne toisipäin. Ei. Se on hieno reppu, me ollaan mennyt uimaan. Ei. Pakkasin Alissan kaikki noin. Mennään autoon ja mennään uimaan. Mennään uimaan. Näin on. No niin, oltiin uimassa ja mä sain päähän pistoksen, että mä haluan sinisen tukan. Älkää kysykö miksi. Ehkä, no mä voin itseasiassa näyttää, ehkä niinku pääinspiraatio tulee tämmöseltä kaverilta, joka lähti suorittamaan semmoista hyvä tekeväisyys tosi pitkän matkan juoksuun, niin hän ennen sitä sit värjäs tuo tukan. Ottakaas vähän tukan siniseksi, niin mä halusin ja testata, että miltähän se näyttäisi meikäläisen päässä, niin pistetään testiin. Katsotaan. Tässä on nyt vaalennusaine menossa.
Mä kuvaan seuraavaksi vähän, että miltä se näytti. Ja siis tää on vaan tämmönen kokeilu. Voi olla, että mä vihaan sitä niin paljon, että sit mä ajan koko tuka vekeen. I don't know. Ehkä meitä viikoksi. You never know. You never know with these things. Mut sit mä voin sanoa, että mulla on kerran elämässä ollut sininen tukka ja se tapahtuu nyt. Myös voidaan ajatella, että tää edustaisi vähän sitä, että poika on tulos, sininen on pojan väri, niin you know. It is what it is. Tällä mennä. No niin, nyt voit katsoa. Katsalissa! Ai, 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 ai. Step one. Seuraavaksi laitetaan vähän sinistä tähän tukkaan. Tämä ei ole ikäkriisi tai muu vastaavanlainen. Tämä on vaan oikeesti tämmönen Carpe Diem hetki. Joskus pitää tehdä asioita. Ja niissä pitää olla vauhtia ja selkeä suunta ja vähän meininkiä. No niin, nyt voit katsoa. Ihan oikeesti. Onko se tää nahas? Tää on mun käsis. Se on suora väri, tota lähtee, että sulla kannattaa sulla olla muun värinen kuin valkoinen tyynyliima nyt. No. Siis tota voidaan ottaa vielä vähän tuolla miserlaarivedellä irti tuosta päänahasta. Mut se on pari pesua, niin se irtoaa tuosta päänahasta. Okay. Otettiin tommonen autotalli reeni äsken ja Sandra jatkaa vielä vähän pyöräilyä. Millainen treeni oli autotallitreeniksi? Mä tein penkkiä. Se oli oikeesti elämän ensimmäinen kerta, kun mä niinku tekemällä tein penkkiä. Sä teet hyvin. Ja Alissa leikki hiekkalaatikolla. Näin on. Meikäläinen totuttelee vielä tähän uuteen tukkaväriin, mutta tää on nyt vähän, tää on pesus vielä vähän vaalentunut, niin mä oon vähän lämmennyt tähän. Tää on ihan cool. Varsinkin kun on siniset lasit, mitkä mätsää sen kanssa. Nyt tää on niinku makea. I'm from future. Yeah. Joten, jos haluat kokeilla elämässä uusia asioita, niin rohkeesti vaan ihan saa mitä jengi ajattelee. Don't care, life's too short. Elämä on liian lyhyt. Hyvää huomenta. Mä kuvaan nyt tän meidän maailman likaisemman lasin läpi, mut Tommi on tosiaan lähes kaaponkaan juokseen. Juoksu vielä päällä. Perralla on paha mieli, kun se ei pääse mukaan. Yes. Hello YouTube. Tänään ollaan Alissan kanssa kahdestaan kotona. Tommi on siis töissä. Ja meillä on ollut aika tämmönen rento päivä. Huomasin, että Alissalla vuotaa nokka vähän sen. Eli jotain pientä ehkä lenssun tynkää on tulossa. Niin ajattelin, että otetaan tänään ihan iisisti, jos mitenkään vaan pystyttäis välttää se iso luoti, niin sanotusti. Nyt kaupasta tarvitsee hakea vähän maitoa ja vähän smoothia ja pissu oli loppu. Mähän on tosiaan nyt raskaana lopettanut vähän niinku ton tserokolan juonnin. Se tuli kun, mä en nyt tiedä onko Tommi höpöttänyt sit tänne YouTubeen ollenkaan, mutta Tommilla oli semmonen vaihe, että se halusi lopettaa kaiken vähän niinku semmosen liiallisen prosessoidun ruoan syömisen. Ja sit se lopetti kans justiin kolan ja se yritti mua yllyttää kans sen mukaan. Ja sit se löysi yhden semmoisen videon, missä sanottiin, että jonkun tutkimuksen mukaan jos raskaana oleva odottava äiti juo
noita zerojuomia, missä on paljon aspartaamia, niin lapsella on suurempi todennäköisyys olla autistinen. Niin, joo, tästä motivoituneena mä sitten siltä seisomalta vähän niin kuin vierottauduin kolan juomisesta. Ja on siis satunnaisesti juonut jonkun yhden. Jos ollaan haettu vaikka jotain ruokaa tai syöty tai parempaa ruokaa, niin en sitten juonut jonkun yhden tölkin. Mutta muuten sitten vähentänyt ja juonut nyt sitten vissyä ja vettä vaan. Et muutenkin raskaana olen pyrkinyt vielä tarkemmin juomaan sitä vettä oikeasti riittävästi. Vähintään 2 litraa päivässä. Se on jännä huomata nyt, kun Tommikin on töissä, kun me ollaan 24 tuntia Alissankaan kahdestaan. Niin tuossa aikaisemmin, aiempina viikkoina ennen kuin sain rautainfuusion, mä olin niin uupunut. Mä oikeasti pelkäsin jo vähän näitä päiviä olla yksin Alissankaan, koska mä olin niin... Mä en edes osaa selittää sitä, että minkälaista niin kuin sumua se oli. Et nyt kun mä mietin taaksepäin sitä aikaa, niin mä en oikein edes muista niistä viikoista mitään, kun mä oon ollut tosi uupunut. Mun niin kuin koko keho ja niin kuin se väsymys, se oli niin infernaalista oikeesti, että... En mä toivon, niin kuin etten ikinä enää joudu kokemaan semmoista väsymystä. Eli siis voidaan todellakin todeta, että nyt siitä on aikalaisen 2 viikkoa siitä infuusiosta, että se on auttanut. Se oli niin kuin kaiken, mä en tiedä edes millä sanoilla mä kuvailisin, kuinka onnellinen mä oon, että mä sain sen, koska tää... Olo on ihan erilainen. Mä oon jaksanut ihan eri lailla. Mä en oo enää kokenut niin sitä levottomia jalkoja, sitä semmoista kauheeta hengästymistä ja semmoista hapen nälkää, mikä oli. Ja urheilu tuntuu taas kivalta ja sen takia ehkä nyt onkin vähän tullut niin sanotusti ylilyöntejä noissa treeneissä. Et on ehkä vahingossa vähän treenannut liian kovaa, että täytyy kuitenkin muistaa, että mä oon jo raskausviikolla 33. Tänään on RV32. Joo. Niin, täytyy pitää mielessä, että pitää oikeesti himmailla ton urheilunkin kanssa, että mä oon kuitenkin jo viimeisilläni. Ja mut joo. Nyt on mieli, aivot on paljon kirkkaammat, huomaa, että jaksaa paljon enemmän. Mä oon paljon virkeämpi. Mitä rakas? Alissa haki kuulemma äitin paketin. Alissa ehkä vähän nyt paljasti. Se on hyvä, kun sä alat nyt tulee tohon ikään Alissa, että nyt sä saatat paljastaa salaisuuksia. Haluatko avata äitille vissyn? Oi sinua. Kaukosäädin äitille. Mitäs me tällä tehdään? Minionssiin. Haluatko katsoa Minionssiin? Ei, äitä panna Minionssiin. No painatko sä itse? Alissahan osaa jo tosi hienosti tuota kaukosäädintä käyttää. Alissa on nyt 2 yönä peräkkäin saanut kauhukohtauksen. Se ei ole kauhean mieltä ylentävää. Siitä tulee aika semmoinen paha mieli itselle, kun toinen huutaa niin sydäntä raastavasti ja osoittelee vaan. Alissa, katos tänne nyt. Muistatko sä mitään itse niistä kauhukohtauksista? Muistatko? Et sä taida muistaa. Ne tulee aina siinä 10 aikaa, kun Alissa on nukkunut sen 2 tuntia. Niin. Nyt sä oot tänään nukkunut päiväunet ja on ollut vähän rauhallisempi päivä, niin katsotaan tuleeko sulla ensi yönä. Niin. Mä vähän veikkaan, ettei välttämättä tuu.
Mä ajattelin, että mä voisin nyt vähän esitellä teille tätä mun raskausvatsaa. Mut joo, tämmönen pallo. Joku mulle sanoikin tuolla Instagramissa, että mun masu olisi jo laskeutunut, mutta en mä kyllä tiedä. Mä väittäisin, että se ei kyllä vielä oo laskeutunut. Että se on ehkä enemmänkin ollut sit vaan se kuvakulma, mistä se kuva otettiin. Et mun mielestä tää on vielä aika korkealla tää vatsa, mitä mieltä te ootte. Mut jo. Elikkä täällä Preggo Mama voi siis nyt jo, mut siis nyt paljon paremmin, kun sain sen rautainfuusion. Joten kiitos siitä, kuuluu kyllä äippäpolin aivan ihanalle lääkärille ja tietysti sille aivan ihanalle neuvolalääkärille, joka sen lähetteen mulle laittoi. Me vaan hengaillaan Alissan kanssa kotona, käydään ehkä suihkussa, koska kuten varmasti moni muu raskaana oleva nainen tietää, niin varsinkin tässä loppuvaiheessa, niin tämä masu on kyllä semmoinen lämpöpatteri, että ja vielä lisäksi nämä hormonit tähän päälle, niin hiki on koko ajan, että ystävämme ilmalämpöpumppu tuolla käy kyllä koko aika täällä näin, että mä pystyn olemaan vaatteet päällä. Ei vittis kuitenkaan alasta täällä hyppiä koko aika. Mut jo. Menteisikö me suihkuun? Katsokaa, kuinka paljon karvaa täällä likaset lattiat meillä on nyt, kun isi ei ole kotona ja äiti ei raskaana jaksa siivota. Mä oon saanut vähän niin kuin luvallisen vapautuksen tästä. Se on Kaapon imurätti Alissa. Hei, kiva nyt. Kaapo kysyy, että kuka sammutti valot? Kaapo piilossa. Oliko Kaapo piilossa? Kaapo. Niin, ja te, jotka tiesitte Instagramista, että Ferra sai tosiaan niitä semmosia tasapainohäiriökohtauksia, niin se oli vestibulaarinen oireyhtymä. Esiintyy paljon vanhoilla koirilla, eli tasapainoelin vähän flippaa tuolla. Mutta joo, Ferralla on kaikki nytten hyvin täällä mummelilla. Mummeli 13 vuotta. Ja Kaapokin täytti jo 9 vuotta. Oho, Ferralle lippis päähän. Ei. Ei, ei. Äitille lippis. Ai sä laitat sen Ferralle? Okei. Ei. Mut joo. Mä lopetan. Taas tuli sana mut joo. Nyt mä lopetan tän kuvaamisen, koska Tommilla menee järki, kun se joutuu editoimaan niin paljon kaikkea tämmöstä mun turhan päivästä sälää täältä. Sen verran piti nyt vielä tänne pälättää. Mulla todettiin se raskaushepatoosi. Siitä olikin jo mainintaa viime videossa. Mutta sen seurauksena niin täytyy sitten tarkemmin käydä just noissa seurannoissa äippäpolilla. Ja nythän mä käyn joka viikko verikokeissa labrassa. Otetaan siis noi sappihapot, sappiarvot ja sitten maksa-arvot. Jos kiinnostaa tietää enemmän raskaushepatoosista, niin googleta. Mä en jaksa lähteä tähän selittämään, mutta oireena mulla siitä oli siis ihonkutina. Ja nimenomaan vatsankutina ja sitten käsivarret ja nilkat oli eniten. Et mulla ei ollut tyypillisesti kämmenissä ja jalanpohjissa, mutta sitten toi vatsa tietysti oli, mikä on niin kuin aika tyypillinen oire siinä raskaushepatoosissa. Niin tämän viikon perjantaina käydään sitten taas uudestaan ultrassa moikkaamassa, onko pojalla kaikki hyvin. Viimeksi ainakin ultrassa kaikki oli hyvin ja olen tuntenut liikkeet hyvin ja
Että ei sen puoleen ole ollut mitään ongelmaa ja mulla on nyt lääkitys tuohon raskaushepatoosiin, mutta silti täytyy aina käydä joka viikko noissa veriarvokontrolleissa. Mutta viimeksi kävin, niin arvot oli hyvät. Tommi päättää, laitatko nyt tämän seuraavan, tai mietitään yhdessä vielä, että halutaanko me laittaa. Mutta tosiaan mä en ole tästä puhunut Instagramiin mitään. Tää on ehkä sillain mun ehkä suurin huolenaihe aina raskaudessa on se, että onko vauva niinku terve. Ja kaikkihan siis näyttää ultrassa tosi hyvältä, mutta viimeksi kun käytiin siellä ultrassa äippäpolilla, niin selvis myös samalla, että poika on niinku muuten kasvaa niinku just sillai keskikäyrällä hyvin, mutta pää kasvoi sitten ihan siellä yläkäyrällä. Joten se on kans nyt yksi semmonen kontrolloitava asia, jota kontrolloidaan niissä ultrissa. Lääkäri kyllä sanoi, ettei rakenteellisesti näkynyt mitään huonoa tai siis mitään poikkeavaa. Että se voi kuulemma olla vaan ihan geneettistä tai että onkin yleensä geneettistä se isopäisyys. Mut Alissallahan ei vastaavaa ollut. Mutta ilmeisesti Tommilla on kans lapsena ollut iso pää, niin ehkä se on sitten geneettistä, vaan suuremmat jutut on sillai aika hyvin poissuljettu, kun on kuitenkin tehty nipti ja on ultrattu monta kertaa ja kaikki näyttää rakenteellisesti tosi hyvältä. Mut joo, se on ehkä semmonen itselle ehkä niinku isoin semmonen huolenaihe. Mutta mä haluan luottaa, että kaikki on hyvin. Onko lähes matkoille? Kato, kun tiedätkö mitä, äiti lämmittää sulle maitoa justiin ja nyt oltais menossa niinku nukkuu sen jälkeen. Kuuliks? Miltä se nukkuminen kuulostais? Väsyttääkö? Ilmiselvästi ei. No niin, Alissa. Äiti on lämmittänyt sua maitoa. Tuu. Mehän ei olla siis vieläkään päästy tästä tuttipullosta eroon. Ei me olla kyllä tehty mitään asian eteenkään. Ja ei tää kyllä oikein mene enää tuttipullosta. Kattokaa. Noin, näette varmaan. Kiva reikä. Tästä ei tää on vaan niinku pullo, josta kaadetaan suuhun. Hei, tuu juomaan maitoon riiviä. Sitten on sun nukkumaanmeno aika ja alkaa äitin oma aika. Sanoppas sitten hyvää yötä, YouTube. Palataan huomenna. Hyvää huomenta. Tänään on keskiviikko. Odotellaan isiä saapuvaksi kotiin ja me ollaan justiin Alissan kanssa herätty. Millä ajalissa sä nukuit viime yönä? Miten sä nukuit viime yönä? Nukuitko hyvin? Niin. Alissa heräsi 4 aikaa ja Alissalla oli nenä niin tukos, Alissa on vähän räkänen. Niin laitettiin pikkusen nenäsumutetta ja luotiin vähän maitoa ja sitten Alissa tuli äiti viereen nukkumaan. Nukuit sä äiti vieressä? Isin paikalla. Joo. Hei. Miksi taaperoiden täytyy sylkeä? Mikä tää juttu on? Niin. Peukkua kaikille vaan. Tää kuvataan Tommin kondista. Mä olen Tikis, aka Mintis Tinkers.
Ja tässä on salaisuus, miten. Sä et tiedäkään, kuka on tikis. Mä oon tikis. Katsokaa. Syökää kanaa. Moni sanoo, että en mä jaksa syödä tätä samaa ruokaa. Mun pitäisi saada syödä 18 eri ruokaa viikossa. Niin. Joo. Kyllä tässä kun muutama vuoden vääntää tuota kanaa ja sit välillä jauhelihaa, niin kyllä aina taipuu siihen, että kyllä tuo kana on niinku the best. Sitten sit oppii, sä et välttämättä rakastaa niin, sitä. Niin, opi rakastaa sitä mitenkään erityisemmin, mutta sä rakastat sitä, että mitä se ruoka tekee sun keholle ja hyvinvoinnille. Mm. Niin silloin siitä kanasta tulee ystävä. Mä haluan päästä syömältä annosta, koska se tuo mulle jotakin lisää. En mä ajattele sitä, että kaiken pitää olla nautintoa jatkuvasti. Tai se on kivempi, kun se ruoka on nautinto, sit kun mennään syömään esimerkiksi sushi tai vähän isommin herkutellaan tai muuta. Mutta sen ei tarvi olla joka päivästä sen ruokanautinnon. Ruoan ei tarvi olla niinku herkku. Totta kai se pitää olla sillai maittavaa, että et sä niinku kyökin, kun sä syöt sitä. Niin. Mutta mun mielestä se on siinä on aika iso haitari kuitenkin. No. Sillä makrojakaumalla on väliä. Ja jos sä et itse osaa katsoa itsellesi niitä makroi, niin ota valmentaja. Call us or someone else. Niin. Kyllä se näin on, ja sit sekin kannattaa, kaikki tommoset proteiinipatukat ja muut tosi prosessoidut ja nää niinku ruuat, niin ne on aina toissijaisia. Ne hävii joka kerta tämmösen niinku puhtaamman vaihtoehdon. Et sit se ajatus, että koitetaan elää sellaisia välipaloilla ja syödä vähän niitä terveellisempiä vaihtoehtoja, koska niissä lukee joku proteiinipatukka tai proteiinishake tai joku muu, niin se tulee aina olemaan toissijainen siihen ihan perusraakaa niin kuin liharuokaa ja raakaa hiilihydraattia vaihtoehtoa ja näin poispäin. Niin miettikää tätä myöskin, se on vähän, sekin vaikuttaa meidän kropan toimintaan, että mitä, minkä laatusta safkaa me laitetaan sinne. Niin ja siihen imeytyvyyteen. Niin, sekin, että se ruoansulatus toiminnan kannalta myöskin, niin se ei välttämättä ole hyvä vaihtoehto, se, että on tähän mennessä syönyt ja nauttinut. Voi olla parempiakin vaihtoehtoja. Mikä niin kuin ehkä itsellä on semmoinen ajatus, on se, että ruokana herkut herkkuin. Nyt jos hypätään aiheessa aiheeseen, niin tänään on kuulkaa taas luvassa. Ai niin joo. Ihan oikeesti. Tää vaihtaa nyt sävyä vähän. Joo, Tommi haluaa nyt turkoosin. Eikä, mulla on tulos turkoosin, mä testaan sen. Ja sit sen jälkeen loppuu mun hiusvärikokeilut täältä erää. En sano, että forever, koska semmonen punainenkin ehkä houkuttelisi jossain kohtaa. Ei, punainen on miehelle mun mielestä ehdoton no-go. Ollut mä näytän, aina. Vähän erilainen. Se on vähän erilainen, mä näytän sen. Ei. Me ennemmin voidaan kokeilla sulle semmoista ihan niinku platinablondia, semmoista kylmää vaaleaa. Oh hell no. Se voisi sopia sulle. Semmoinen harmahtava. Semmoinen harmahtava. Ei lähde. Sä itse ehdotit sitä yhdessä kohtaa. Joo, mä oon päässyt. Toi äijä on sitten maailman eniten tuuliviiri. Se on kyllä totta. Sitä mulla on sanottu forever in my life. Mut se on ihan kiva, tiiäks. Tulee väliin hyviä päähäpistoksia ja väliin tulee opittua, että kaikkea ei kannata tehdä. Niin, mut sun täytyisi sitten niin sanoa nimenomaan, että never say never, koska sä et ikinä voi tietää itsestäsi. Niin, mä sanoin just. Mä nimenomaan sanoin, että loppu täällä erään. Tukkaprojekti on alkanut ja nyt tämmönen vaihe. Jatkuu. Vaaleanpunainen. Valmennusaine siis vaikuttaa. Älä pyyhi liikaa sitä hiusreunaa. Se jää taas silleen, että se ei tartu siihen se väri. Sandra laittoi mun valmennusainetta. Ja tästä tuli semmonen pinkki sävytteen tästä. Saatan sanoa, että tätä ei voi jättää nyt tän näköiseksi, koska tämä kellertää vissiin tuolta tyvestä ja reunasta. Nyt mä harkitsen, että laitanko mä nyt pinkin sitten tähän päähän seuraavaksi. Hard decisions of my life. On toi parempi, että se sininen. Ei, mun mielestä kans. Mut joo, katsotaan. Katsotaan, että mihin lopputulokseen mä tuun tän päivän päätteeksi. Huh. Mulla oli tää dietti tekee mun nyt keppusia.
Mä oon nyt lähdössä salille. Tommi lähti Alissan kanssa hakee semmoista pastelivaa lemponaista hiusväriä. Niin kuin mä sanoin aiemmin tässä videoa, niin Tommi on aika tuuliviiri. Tässä se näkee. Ensin se halusi väkisin siniset, sitten se halusi turkooset ja nyt se halusikin pastelinvaaleanpunaista. On aika lailla siirtynyt koko kropan treeneihin, eli en enää tee sillai pelkkiä jalkoja tai pelkkää jalakroppaa, vaan monipuolisemmin sitten aina kun käyn. Huhhuh. Alkaa olla kyllä aika raffia tää lähteminen ja kaikki. Mutta kysytään tosi paljon siis, että mitkä olisi hyviä äitiystrikoita tai jotain trendtrikoita. En ole siis ostanut erikseen yhden ainoitakaan salihousuja, vaan käytän näitä mun ihan normitrikoita. Elikkä tässäkin mulla on päällä NVGTN:n trikoot koossa M. Ja tottapa tää vähän sen tosta puristaa, mutta aika hyvin venyvää matskua nää kyllä on. Mut jää, katsellaan myöhemmin, kun värjätään toi Tommin tukka, niin näette sen lopputuloksen. Nyt on pinkki väri. Pinkki vahvempi väri hommattu. Seuraavaksi lätkästään mun päähän. Siellä on jo valmiiksi sitä pinkkiä. Tosiaan tää on nyt värin poistoa, mikä mulla on nyt tässä näin. Eli kun laitettiin sitä värin poisto tavaraa, niin se muutti sen pinkiksi. Sitten tuli idea, että vertään nyt pinkiksi sitten. Ja tämän mä pidän varmaan nyt sit jonkun aikaa. Sandra nauraa tuon vieressä, koska mä itsekään uskonut tohon, että en mä tiedä miten, kuinka tässä käy, mutta mennään nyt fiiliksen mukaan ja se on parasta elämässä, kun voi. Eikö se ole huvittavaa, kun vaima tuntee sut paremmin kuin mitä sä tunnet itse itsesi? No mun mielestä on ihan hyvä juttu. Mm-hmm. Joku tuntee sen tässä. Mm-hmm. Joo. Katsotaan, millainen siitä tulee. Jos siitä tulee hirveä, niin mä leikkaan kaljuksi ja sit mä oon kaljuksi. Mä uskon. Katsotaan lopputulos hieman myöhemmin. Annetaan hetki vaikuttaa, mutta täältä näyttää. Nyt tämä hetkinen. Seiskalta voisi tasautua. Joo. Sitten vielä pestää ja sitten lopetellaankin tämä jakso. No niin. Pienten säätämisten kautta, eli se äskeinen väri. Se oli semmoinen lohenpunainen. Se oli aivan soskamalla. Mä sanoin heti, että tää ei oo se. Kävin hakee, onks tää valkaisuaine? Vaalennusaine. Vaalennusainetta, ja tää vaalennusaine jotenkin niinku nyt, se niinku lähestyy sitä, mitä mä haen. Miks enää on? Tästä väristä. Niin tuo, tää on se mitä mä haluun, että se niinku se lopputulos, mikä se olisi. Se ei välttämättä tuu näyttää tältä, mutta ainakin nyt mulla on videolla se väri, minkä mä joskus haluun tänne päähän. Niin mä käyn sit vaikka ammattilaisen ottamassa tän sävyisen pinkin itselleni. No niin, sit lopputulos. Tästä ei tullut ihan täysin samanlaista kuin mitä se oli tossa hetki sitten. Mutta toi sinne päin, hyvä. Mä vielä puhutaan nyt täällä. Ollaan nyt hetki pinkillä päällä. Sen pituinen video se ja kokeilu ja katsotaan ensi viikolle minkä värinen tukka on, mutta pidetään ainakin hetki tätä. Mä uskon, että sit kun mä rusketun, sit kun kelit sen sallii, niin sit tää on hyvä sentti. Mut palataan seuraava video parissa. Adios.